Ja tässä Keski-Suomen keskustalaiset. Ja SDP. Ja sitten perussuomalaisten kasvot. Ja Henna Virkkunen, kokoomuksen ainoa paikka Keski-Suomesta. Ja Eila Tiainen menossa Vasemmistoliitolta uutena läpi. Ja tässä sitten tuo kilpailutilanne, eli nyt esimerkiksi ex-JYP maalivahti Sinuhe Wallinheimo olisi jäämässä ulos, ja Toimi Kankaan nimi tosiaankin jäämässä ulos. Mutta Kalevi Ulin siellä sitten taas sinnittelee viimeisenä paikasta. Oulun keskustalaiset edustajat tässä. Ja perussuomalaisia tosiaankin Oulusta 4. Ja Vasemmistoliitto säilyttämässä 3 paikkaansa. Ja kokoomuksella 2 paikkaa ja uudet kasvot. Ja sosiaalidemokraateilla edelleen 2 paikkaa Oulusta. Ja tässä sitten tämä kilpailutilanne ja esimerkiksi tosiaan Erkki Pulliainen tämän hetken tilanteessa jäämässä ulos eduskunnasta. Ja keskusta Lappi, uusia kasvoja kaikki. Perussuomalaisilla Hanna Mäntylä. Ja Markus Mustajärvi uusimassa paikkansa Vasemmistoliitolla. Ja kokoomuksella Heikki Autto, uutena kasvona. Ja SDP, Johanna Niemelä, säilyttämässä paikkaansa. Ja Liisa-Maria Pori on muistaakseni Vuotoksen altaan ympäriltä tuttu hahmo. Siinäpä koko Suomi on käyty läpi tämänhetkisessä tilanteessa, jossa siis on paljon varaumia. Ja tämänhetkisessä laskentatilanteessa perussuomalaiset peräti 1:nä ja keskusta 2:nä. Niin, kaikin varauksin tietysti vielä tämän hetken laskentatilanteeseen suhtaudumme, mutta kiistattomia vaalivoittajiahan perussuomalaiset ovat, ja tuota riemua me tuossa nyt sitten katsoimme ja näemme sitä varmaan tänään. Muutama sana tuosta äänestysprosentista, joka koko maan äänestysprosenttia ei ole vielä tullut, mutta se tuo 70 on mennyt rikki useammassa vaalipiirissä. Sami, miten ennakoit nyt tätä äänestysvilkkautta? Joo, näin todellakin on, että meillä on mennyt varsinkin täällä eteläisissä vaalipiireissä 70 kirkkaastikin rikki. Näyttää itse asiassa siltä, että äänestysprosentti nousisi viime vaalien siitä vähän alle 68. Esimerkiksi Helsingissä todellakin nyt 4 prosenttiyksikköä, Uudellamaalla 3 prosenttiyksikköä, Varsinais-Suomessa, Hämeessä, Pirkanmaalla 3 prosenttiyksikköä, mutta sitten kun mennään siitä pohjoisemmaksi, niin muutos putoaa tuonne 1-2 prosenttiyksikköön. Kuitenkin kaikkialla positiivinen tulos. Tämä tarkoittaisi käytännössä sitä, että mentäisiin nippanappa 70 päälle. Meiltä puuttuu enää 2 vaalipiiriä, Satakunta ja Oulun vaalipiiri täältä vaalijärjestelmästä. Ja tämähän tarkoittaa kyllä nyt sitten tämän tuloksen elämisen kannalta sitä, että mitään huippuryntäystä vaalipäivänä ei ole tullut äänestyspaikoille. Että voidaan ajatella, että näiden tiettyjen suurimpien puolueiden kannatus muuttuu kuitenkin tästä perussuomalaisten ryntäyksestä huolimatta luultavasti samaan tyyliin kuin aikaisemmissakin vaaleissa. Ja käytännössähän se tarkoittaa sitä, että silloin se suurin kysymysmerkki on se, että mihin suuntaan nämä perussuomalaisten kannatus nousee. Nythän se on tällä hetkellä jo laskentatilanteen kärjessä, mikä on tietysti ihan hurja tulos. Mutta meillä ei ole tietoa siitä, kuinka paljon perussuomalaisia on äänestetty varsinaisena vaalipäivänä. Meillä ei ole vielä Ahvenanmaata lukuun ottamatta yhdessäkään vaalipiirissä. Itse asiassa Etelä-Savossa on vaalipäivän äänistä yli puolet laskettu, mutta muualla vasta tuommoinen 1/4, 1/3. Ja sitten Helsingissä Uudellamaalla käytännössä ei vielä ollenkaan vaalipäivän ääniä laskettu. Ja äänestysprosentinkin siis todella tiedämme sitten vähän myöhemmin, ehkä piakkoinkin. Ja nyt voisimme katsoa noita perussuomalaisten vaalipiireittäin, tuota perussuomalaisten menestystä. Se on aika jykevää kaikissa vaalipiireissä.
Se on aivan hurjaa, että nythän näyttää siltä, että kun eduskunta uusiutuu merkittävästi, niin joka toinen uusi kansanedustaja lähes tulee perussuomalaisista näillä lukemilla. Ja nyt täällä on monta vaalipiiriä, jossa on historiallisesti menty aika lailla samalla puolueasetelmassa eduskuntavaaleista toiseen. Nyt perussuomalaiset näyttäisi joka vaalipiirissä saavan edustajan. Että selvästi viime vuonna tämä Gallup nousu ja sitten tänä keväänä tämä Gallup nousu on antanut uskoa perussuomalaisten mahdollisuuksiin kaikissa vaalipiireissä. Et viime syksynähän siltä ei vielä näyttänyt, että semmoinen 10-12% gallupeissa ei olisi vielä sitä uskoa luonut, mutta kun päästiin sinne 15 ja 20 väliin, niin silloin on tapahtunut tämä, mitä nyt nähdään. Vielä sanotaan tähän väliin, ennen kuin annan Ristolle tässä välillä puheenvuoron, että ei varmaan ole kenellekään mikään yllätys se, että Soini näyttää erittäin vahvalta ääniharavalta tällä hetkellä koko maassa, mutta Risto, ole hyvä tästä perussuomalaisesta. Niin mä haluaisin kommentoida sitä, kun katsotaan näitä äänestysprosentteja, jotka tuossa äsken oli, ja nyt sitten tätä perussuomalaisten kannatusta, ja kun yhdistetään nämä kaksi asiaa, niin tässä käy ilmi se, että perussuomalaisten kannatus keskustan perinteisesti vahvoilla alueilla tuolla pohjoisessa on poikkeuksellisen korkea, ja taas sitten äänestysprosentin nousu näyttää olevan noilla keskustan perinteisillä alueilla olevan poikkeuksellisen vähäinen, tai vähäisempi kuin maassa keskimäärin. Eli tämä selittää nyt ihan selvästi tätä keskustan tappiota. Eli osa on siirtynyt perussuomalaisiin ja osa on jäänyt kotiin luultavasti. Ja tuossahan äsken näimme, kuinka Paavo Väyrynen otti esille sen yhtenä syynä, tai itse asiassa varmaan merkittävimpänä syynä tuossa haastattelussa. Hän piti sitä, että keskustan kentällä on noussut jälleen tämä tyytymättömyys ja vanha epäluulo tätä Eurooppa-aluetta kohtaan. Ja kun tämä talouskriisi nyt on ollut tämmöinen vastakkainasettelun aihe vaaleissa, niin tähänhän Väyrynen nyt keskustan kentässä sitten vetosi. Soini on vetänyt kyllä hänen mukaansa tätä. Niin, kyllä tämä siltä nyt näyttää näiden karkeiden numerojen valossa, että tämä olisi purrut nimenomaan, ja tämä on sillä tavalla mielenkiintoista, että keskustan puheenjohtaja ja pääministeri on koko ajan puhunut tämän niin kuin positiivisen Eurooppa-politiikan puolesta ja Portugalin tukipaketin puolesta, mutta häntä ei nyt ole selvästi kuunneltu, vaan on kuunneltu sitten Soinia, eli Soini on saanut sanomansa läpi. Ja nyt sitten lähdemme tuonne perussuomalaisten vaalivalvojaisiin. Täällä juhlitaan Bottalat täyttä häkää, huikeita vaalivoittoa. Vieressä on kaksi perussuomalaisten, kai voi sanoa peruskannattajaa, Tiina Arlin Vantaalta ja Kari Paunonen Espoosta. Taitaa olla huikea ilta edessä. Mahtava, mahtava fiilis. Töitä on tehty ja tulokset näkyy. On mennyt yli kaikkien ennakko-odotusta. Ehkä sitä osasi jotain haaveilla tämmöistä, mutta ei kuitenkaan ehkä näin mahtavaa. Kari Paunonen, ootko kokenut mitään vastaavaa aikaisemmin? No ei, täytyy sanoa, että tämä on ollut kyllä niin hieno, kun katsoo nyt tuonne taulullekin, niin jotenkin tuntuu siltä, että osa odotettavissa oli, mutta jotenkin tämä on vaan niin, ei vielä osaa oikein arvioida, että tosi hienoa. Että kerrankin ihmiset on ymmärtänyt, tai heille puhuttiin sellaista, mitä he ymmärsivät. Että se ei ollut semmoista nippelinappelikieltä, vaan että puhuttiin asioista niin kuin ne on. Aluksi sitä leimattiin populismista, mutta hei, katsotaan tuonne taululle, että näin se menee. Millainen hytinä oli tänään päivällä? Että oliko yhtään odotettavissa, että jotain tällaista voisi tulla? Perhosia vatsassa ja jännitti, ja kavereiden puolesta tietysti, kun on tehnyt töitä taustalla, niin jännittänyt heidän puolestaan läpi. Näyttää menevän, niin tuntuu hyvältä. Sama juttu, mä kävelin himassa edes takaisin, lähdenkö en lähde, ja kannatti tulla. Miksi perussuomalaiset? Mun mielestä se on pienten ihmisten asialla, tavallisen ihmisten asialla. Ja se politiikka puhutaan semmoisella kielellä, että me ymmärretään kaikki sitä. Että se ei ole semmoista liirumlaarumia, vaan se on, ne tulee tiivistettynä se asia niin kuin se on. Kuinka paljon tämä on Timo Soinin ansiota ja kuinka paljon kaiken muun porukan? Timo Soini on tosi hyvä tyyppi, mutta meillä on tosi paljon muitakin ihania tyyppejä. Että mä oon naisten toiminnassa, perussuomalaiset naisten toiminnassa mukana, ja meillä on aivan mahtava naisporukka. Elikkä niin kuin kokonaisuus on ihan mahtava. Tänään tää on täällä juhlailta. No. Kyllä sinänsä. Valitettavasti pitää aamulla aikaisin lähteä töihin, mutta ei oikeastaan valitettavasti. Juhlitaan, nautitaan tästä. Aina ei tarvitse miestä väkevämpää, vaan oli muutenkin. Mä oon kyllä tosi onnellinen. Hieno, eikö se ole? Onnea teille ja jatketaan lähetystä toisesta paikasta. No niin, tämä laskentatilanne on nyt, voisi varmaan sanoa, kaikkein epävarmimmassa vaiheessa. Eli nyt itse asiassa, kun katsomme noita kannatusprosentteja ja noita paikkoja, niin varmaan syytä varoittaa, että niihin ei pidä nyt tällä hetkellä luottaa. Sami, tämä on tämä liiketilanne tällä hetkellä. Kyllä,
kyllä näin juuri on, että tässä on käytännössä vielä useimmissa vaalipiirissä yli puolet varsinaisen vaalipäivän äänissä laskettu, ja tosiaan Helsinki ja Uusimaa vielä on osin vielä ennakkoja äänissäkin, että tilanne elää tässä näin, mutta on nyt varmaan hyvä muistuttaa siitä lähtötilanteesta kuitenkin, missä tähän tulokseen lähdettiin, niitä ääniosuuksia silloin kun katsottiin, niin näytti siltä, että esimerkiksi vihreät silloin kun sai noin 6% yksikköä paikoista, kun he normaalisti nousee sen 2%, niin näyttäisi siltä, että he aika lähelle pääsee sitä viime vaalien tulostaan, ja paikkamäärämuutos, joka nyt näkyy tuolla kuvaruudussa, niin se varmaan ei tule pitämään paikkansa. Ja niin kuin Stefan Wallin totesi, niin yleensä RKP myös nousee vaalipäivän äänissä siten, että se ääniosuus nousee ennakkoäänestä noin 1%, ja silloinkin RKP kyllä saattaa vielä tuosta pikkasen nousta. Tämä perussuomalaisten huikea nousu joka tapauksessa merkitsee sitä, että tuonne parlamenttiin eduskuntaa tulee paljon uusia kansanedustajia, mutta yksi ilmiö täällä on myös se, että siellä on tällaista vanhojen paluutarista. Kyllä vain. Kiinnitin huomiota siihen, että sosiaalidemokraateista ovat palaamassa eduskuntaan Jouni Backman, Kai Bärlund, Harri Wallin ja Oulusta Tuija Pohjola, joka on ollut jo pitempään poissa. Ja sitten Vasemmistoliitosta Ulla-Leena Alppi, ja hänkin on ollut puolueen kellokkaita silloin aikoina 80-luvulta. Tässä on ilmeisesti myös tämmöinen vähän tällainen vanhoillinen, sanoisiko jos tämmöistä sanaa uskaltaa käyttää tässä yhteydessä, vanhoillinen virtaus, paluu menneeseen. Ja nyt kun ajattelee tätä perussuomalaisten ryhmää, joka tulee olemaan hyvin tuommoinen uusi ja tuore ryhmä, Raimo Vistbacka jo sitä vähän päivittelikin tuossa ennen vaaleja, että mitenkä tällaista käsitellään, mutta sen me näemme sitten myöhemmin, mutta nyt on ilmeisesti ennusteen paikka. No niin, ennuste. Eli tämä matemaattinen oikaistu tulosennuste, joka siis pyrkii oikaisemaan tuon laskennan harhaisen tai epätasaisen etenemisen. Ja ennusteen mukaan. Perussuomalaiset ja kokoomus olisivat kärjessä 19,8% kannatuksella. SDP saisi 18,5% ja keskusta jäisi 16,4%. Vasemmistoliitto 7,9% ja vihreät 7,3%. RKP 4,2%, kristilliset 4% ja piraattipuolue 0,4%. Ja paikkoina tämä tarkoittaisi sitä, että kokoomus olisi niukasti eduskunnan suurin puolue, 42 paikkaa. Perussuomalaiset ja sosiaalidemokraatit saisivat molemmat 41 paikkaa. Keskusta 36 paikkaa. Vasemmistoliitto 14 ja vihreät ennusteenkin mukaan 10. Eli siinä olisi pudotusta. RKP 9, kristilliset 6. Ja muut 1, ja se tarkoittaa Ahvenanmaan paikkaa. Nyt on syytä kyllä varoa. Niin, perussuomalaisten puheenjohtaja Timo Soini, tuota sanaa jytky on tässä käytetty ehkä jo kyllästymiseen asti, mutta minkälainen sana nyt kuvaisi tätä tilannetta, jos puolueenne on kenties nousemassa maan suurimmaksi puolueeksi? No mä en ole vielä kyllästynyt siihen jytkyyn, mutta tulos on hyvä ja se on erittäin kova ja hyvä tulos, ja se on tehty hyvällä ehdokasasettelulla. Tämä on suunta nähty jo vuosia, ja kyllä täytyy sanoa, että olen iloinen ja tyytyväinen puolueen ja kannattajien ehdokkaiden puolesta, ja oma pitkäkin korpitaival niin on tullut palkituksi.